Yhdysvallat ja Kanada siirtävät yhdessä yli 750 miljardin dollarin arvosta tavaroita joka vuosi, ja valtava osa siitä kulkee yhtä reittiä pitkin, Windsorista Detroittiin. Kevääseen 2026 asti lähes kaikki tämä riippuu yhdestä vanhasta sillasta, joka on vanhempi kuin suurin osa sitä ylittävistä rekoista. Tuo silta, jonka omistaa miljardööri Manuel Moron ja nyt hänen perheensä. He eivät hallitse vain Pohjois-Amerikan vilkkainta rekkarajan ylitystä, vaan myös tullivapaita kauppoja sen molemmissa päissä. Ambassador Bridge ei ole pelkkää infrastruktuuria, vaan myös valttikortti. 1/4 kaikesta Yhdysvaltojen ja Kanadan välisestä tavarakaupasta kulki heidän siltansa yli joka vuosi, antaen yhdelle yksityiselle taholle vallan hidastaa, kiristää tai jopa sulkea keskilännen talouden elinvirran. Kaikki tällä alueella kulkee pienen vesialueen, maan ja tien kautta. Maantiede tekee siitä väistämätöntä. Rekkakuskit eivät valitse maisemareittiä. Tämä on suora yhteys, joka yhdistää ruostevyöhykkeen sydämen, Michiganin, Ohion ja Indianan, Ontarion teollisuusvyöhykkeeseen. Toki rautateitä ja satamia on muuallakin, mutta suurivolyymisessa, aikakriittisessä ja täsmätoimitusrahdissa rekat hallitsevat. Ja tämä käytävä hoitaa suurimman osan siitä. Muitakin raja-asemia on, mutta ne lisäävät matkaa, aikaa ja kustannuksia, joita täsmätoimitusjärjestelmät eivät kestä. Ei ollut muuta tapaa siirtää näin paljon rahtia näin nopeasti. Siksi vuosikymmenten ajan tämä käytävä oli yksittäinen haavoittuvuuskohta. Tehtaita ei rakennettu sillan ympärillä. Sillasta tuli kriittinen, koska tehtaat olivat jo täällä. Jo 1 tunnin viivästys voi pysäyttää kokonaisia työvuoroja täällä. Koko keskilännen autoteollisuuden ekosysteemi toimii kuin yksi kello. Yksi pysähtynyt rekka sillalla voi pysäyttää toiminnan tehtaissa, tavarantoimittajilla ja varastoissa. Ja tämä vaikuttaa suuriin 3: General Motorsiin, Ford Motor Companyin ja Stellantikseen, joiden Michiganin ja Ontarion tehtaat toimivat käytännössä kuin yksi suuri tehdas, jonka keskellä kulkee kansainvälinen raja. Kun rekat alkavat jonoutua Ambassador Bridgeille, aaltoilu leviää nopeasti. Myös tavarantoimittajat kärsivät kovasti. Indianan terästehtaat, Ohion elektroniikkatehtaat, prässäämöt ympäri keskilänttä. Kaikki nämä ovat osa tätä ketjua. Se, joka hallitsi tuota siltaa, hallitsi myös ruoan hintojen, rakennuskustannusten ja energian toimitusvarmuuden säätelyä puolelle maasta. Ja nyt tilanne on kääntymässä. Gordie Howe muuttaa tämän dynamiikan. Päätökset virrasta, nopeudesta ja kustannuksista eivät enää ole yhden perheen käsissä. Ne ovat nyt osa julkista kuljetuskäytävää, joka hallitsee tavaroiden liikennettä rajan yli. Yksi puhelu, yksi sulkeminen tai yksi pitkä katkos voisi lähettää shokkiaaltoja keskilännen talouteen nopeammin kuin mikään taantuma. Mutta se ei rajoitu vain autoteollisuuteen. Teräs, maatalous, energia. Kaikki kulkevat saman pullonkaulan läpi. Tämä ei ollut yksi toimitusketju. Tämä oli useita toimialoja yhden ainoan vikapisteen varassa. Se on hallintaa koko alueesta. Uusi julkinen ylityspaikka muuttaa tämän valtasuhteen täysin. Yksikään toimija ei voi enää puristaa kokonaisia toimialoja. Viljelijät saavat tasaisemman virran tarvikkeita. Rakentajat voivat luottaa materiaalia luotettaviin toimituksiin. Energiayhtiöillä on viimein hieman liikkumavaraa logistiikassaan. Rekat liikkuvat nopeammin, ja tämä helpotus heijastuu useille aloille, jotka olivat aiemmin perheen hallinnassa. Toisen ylityksen vaatimukset alkoivat vuosia sitten, mutta varoitukset voimistuivat syyskuun 11. päivän iskujen jälkeen. Aiemmin rekat tuskin hidastivat Ambassador Bridgeillä. Sen jälkeen jokainen kuorma piti tarkastaa uhkien, räjähteiden ja salakuljetustavaran varalta. Ongelma? Tämä silta sijaitsee tiheästi rakennetulla kaupunkialueella, jossa ei ole laajentumisvaraa. Tilaa monikaistaisille skannereille ja röntgenlaitteille ei ollut ilman, että liikenne ruuhkautuisi kilometrejä Kanadan puolelle. Joten molemmat hallitukset ryhtyivät toimiin. He suunnittelivat uuden, julkisesti omistetun kansainvälisen sillan. Suunnittelu oli suoraviivaista. 6 kaistaa, suorat moottoritieyhteydet, rekkojen oma käsittelylinja, ei kaupungin katuja ajettavana, eikä yksityistä tietullioperaattoria, joka voisi estää parannukset. Koko tarkoituksena oli poistaa tuo yksi haavoittuvuus lopullisesti. Mutta se ei ollutkaan niin yksinkertaista. Siitä tuli 15 vuoden taistelu siitä, kuka hallitsisi käytävää. Maronit vastustivat hanketta oikeusjutuilla, loppaamisella ja viivytyksillä.
Jokainen askel eteenpäin muuttui oikeussali- tai poliittiseksi taisteluksi. Vuoteen 2010 mennessä oikeusjutut pyrkivät pysäyttämään hankkeen ja kuluttamaan julkisia varoja, uhaten keskilännen teollisuutta, jos toinen silta murtaisi monopolin. Yli vuosikymmenen ajan hanke oli jumissa. Ei siksi, että suunnitelmassa olisi ollut vikaa tai tarve olisi ollut epäselvä, vaan siksi, että hyvin rahoitettu yksityinen taho käytti rahaa ja vaikutusvaltaa järjestelmän kääntämiseksi julkista infrastruktuuria vastaan. Silti Gordie Howen hanke ei kuollut. Rakentaminen alkoi lopulta kaikesta oikeudellisesta ja poliittisesta sekasotkusta huolimatta. Tornit nousivat, kansi yhdisti rannat. Testaukset saatiin päätökseen. Avaaminen on suunniteltu keväälle 2026. 15 vuoden taistelujen jälkeen mikään perhe ei hallitse sitä. Kaksikansallinen julkinen viranomainen johtaa sitä. Ensimmäistä kertaa tätä käytävää ei hallitse yksi toimija. Jo pelkästään tämä muutos on valtava. Tehtaat eivät enää suunnittele toimintaansa yhden riskin varaan. Logistiikkajärjestelmät eivät enää ole riippuvaisia yhdestä ylityspaikasta. Koko järjestelmä muuttuu haavoittuvasta kestäväksi. Uusi silta on suunniteltu nopeaa liikennettä varten. 6 täyttä kaistaa 4 sijaan. Omistetut kaistat kuorma-autoille. Ensimmäistä kertaa Windsorista lähtevien rekkojen ei enää tarvitse kulkea kaupungin katujen kautta päästäkseen Yhdysvaltojen moottoritieverkostoon. He voivat ajaa suoraan Highway 401ilta Interstate 75ille yhtäjaksoista reittiä pitkin. Kyse ei ole vain nopeammista kaistoista. Se on järjestelmä, joka mahdollistaa valmistajille varman suunnittelun, lyhentää toimitusaikoja tunneilla ja säästää tuhansia dollareita joutilaana seisovista rekoista aiheutuvissa kustannuksissa. Todellinen pullonkaula rajan ylityksessä on käsittelyprosessi. Gordie Howe International Bridge suunniteltiin ratkaisemaan tämä ongelma. Täysin uudet rajan ylityspaikat molemmin puolin, 60 tarkastuskaistaa, 16 maksukaistaa, kaiken saapuvan liikenteen käsittelyyn. Kaikki on rakennettu, jotta arvokkaimmat rekat pysyvät liikkeessä, nopeasti, ennustettavasti ja aikataulussa. Ambassador Bridge, vain 4 ajokaistaa yhteensä ja huomattavasti rajallisempi tullikapasiteetti. Tuloksena on liikennejonot ja hukatut tunnit. Kun Gordie Howe on täysin toiminnassa, arvioidaan, että 850 000 rekkojen joutotuntia säästyy joka vuosi. Jopa varovaiset arviot osoittavat, keskimäärin säästetään 18-20 minuuttia jokaisella kaupallisella rajanylityksellä ruuhka-aikoina. Kun tämä kerrotaan tuhansilla rekoilla joka päivä, vaikutus on valtava. Miljoonien kustannussäästöt, nopeammat toimitukset ja sujuvammat toimitusketjut koko alueella. Mutta suurin muutos ei ole nopeus, se on valinnanvapaus. Ensimmäistä kertaa rekoilla on todellinen vaihtoehto, ja se murtaa liikkumisen monopolin. Se varajärjestelmä poistaa pelon. Onnettomuus yhdellä sillalla ei enää pysäytä tehtaita. Korjaussulku ei pakota viime hetken reittimuutoksiin. Työtaistelu tai turvallisuushälytys ei enää pidä keskilänttä panttivankina. Gordie Howe-silta uudistaa järjestelmän. Pohjois-amerikkalainen valmistus kilpailee maailmanlaajuisesti. Ja vuosikymmenten ajan keskilänsi taisteli. Toinen käsi selän takana sidottuna. Nyt tuolla kriittisellä kauppakäytävällä on vahva kumppani, joka on nopeampi, luotettavampi ja julkisen valvonnan alainen. Koko järjestelmä voi nyt toimia eri tavalla. Tämä muutos pakottaa sopimusten uudelleen neuvotteluihin kaikkialla. Monopolihinnoittelu kuolee kilpailun myötä. Paine laskee yleisesti rahtihintoja ja johtaa älykkäämpiin sopimuksiin, jossa maksetaan nopeudesta viivästysten veloittamisen sijaan. Yritykset, jotka kuljettavat miljardien arvosta tavaraa, saavat enemmän neuvotteluvoimaa sen sijaan, että ottaisivat käskyjä yhdeltä sillalta. Jokainen valmistaja, joka maksaa näitä rahtilaskuja, huomaa pian eron tuloksessaan. Esimerkiksi suuret autotehtaat voivat menettää kymmeniä tuhansia dollareita jokaiselta minuutilta, jonka sillan viivästys hidastaa toimituksia. Se osoittaa, miksi julkisesti hallinnoitu toinen silta, joka on nopeampi, kestävämpi ja suunniteltu suurelle kaupalliselle liikenteelle, on ratkaisevan tärkeä. Lisäkaistat ja varareitit muuttavat sillan haavoittuvasta pullonkaulasta järjestelmäksi, joka pitää keskilännen liikkeessä, vaikka odottamattomia häiriöitä tapahtuisi. Viimeisen vuosikymmenen aikana on uskottu, että amerikkalainen valmistus voi jälleen kilpailla, jos toimitusketjut pysyvät paikallisina, yhtenäisinä ja luotettavina.
Gordie Howe-silta toteuttaa tämän. Se vähentää kustannuksia, joita aiemmin pidettiin normaalina. Se lyhentää toimitusaikoja, joita ennen pidennettiin varmuuspuskurilla. Se muuttaa rajalla säästetyt minuutit miljooniksi tehtaissa. Jokainen suuri kolmikolle tavaraa toimittava alihankkija saa lisää katetta. Jokainen osia kuljettava rahdinkuljettaja saa lisää tehokkuutta. Jokainen ostaja, joka saa keskilännessä valmistetun ajoneuvon, kodinkoneen tai koneen, maksaa hieman vähemmän, koska järjestelmä tuhlaa vähemmän. Tehtaat, joiden piti aiemmin rakentaa koko tuotantonsa yksityisen pullonkaulan ympärille, voivat vihdoin toimia täydellä teholla. Tuo valtava kahdenvälinen kauppa kulkee siltojen, tunneleiden, satamien, rautateiden ja moottoriteiden kautta, jotka on enimmäkseen rakennettu pienempää ja hitaampaa taloutta varten. Vuosikymmenten ajan järjestelmä on ollut jäljessä. Kauppa räjähti kasvuun USMCA:n myötä. Toimitusketjut tiivistyivät niin paljon, että raja käytännössä katosi monilta teollisuuden aloilta. Silti rajan ylityspaikat, tulliasemat ja yhdistävät moottoritiet jäivät enimmäkseen ajastaan jälkeen. Järjestelmä oli vanhentunut. Nyt se ottaa kiinni kehityksessä. Detroit-Windsor-käytävä on selkein ja kallein esimerkki, mutta ei ainoa. Ambassador Bridge kantoi kuorman, koska sen oli pakko. Ei siksi, että se olisi ollut erinomainen. Mitä tapahtuu, kun selkäranka saa vihdoin sen päivityksen, jonka se olisi tarvinnut jo 20 vuotta sitten? Koko järjestelmä alkaa toimia eri tavalla. Tiukemmat just-in-time-aikataulut tulevat mahdollisiksi. Varastointikustannukset, jotka ovat syntyneet rajaviiveistä, alkavat purkautua. Logistiikkaverkostot voivat suunnitella luottavaisesti varasuunnitelmien sijaan. Heikkouden tilalle tulee vahvuus. Tässä on paljon voitettavaa. Keskilänsi saa kyvyn kilpailla maailmanlaajuisesti sen sijaan, että se jatkuvasti kamppailisi oman rakenteensa kanssa. Tämä yksi uusi rajanylityspaikka on todiste siitä, mitä tapahtuu, kun Pohjois-Amerikan kauppainfrastruktuuri vihdoin vastaa sen läpikulkeneita liikennemääriä. Koko pohjois-eteläsuuntainen teollinen valtasuoni, suurten järvien teollisesta ytimestä aina Meksikonlahdelle asti, suoristuu hieman, vahvistuu ja muuttuu kilpailukykyisemmäksi. Yksi silta osoittaa, mihin ennakoiva investointi pystyy. Suuri kysymys on, pystyykö Pohjois-Amerikka rakentamaan seuraavan sillan ennen kuin seuraava kriisi iskee? Vai odottaako se aina siihen asti, että kaikki hajoaa? Kauppa Yhdysvaltojen ja Kanadan välillä kasvaa jatkuvasti. Yhä useammat yritykset tuovat tehtaita lähemmäs kotia sen sijaan, että siirtäisivät niitä ulkomaille. Joka kerta kun uusi tehdas avataan, se tuo lisää rekkoja teille. Ilman parannuksia ruuhkat lisääntyvät. Jos asioita ei korjata etukäteen, voi tulla hidastuksia, jotka vahingoittavat työpaikkoja, tehtaita ja kilpailua muiden maiden kanssa. Gordie Howe näyttää, mitä voi tapahtua, kun maa on ongelman edellä. Yksi silta on alku, mutta se ei ole maaliviiva. Tähän asti kaava on ollut klassista Amerikkaa. Odotetaan, kunnes kipu on sietämätöntä. Ensin sivuutetaan, sitten taistellaan oikeusjuttujen, politiikan ja yksityisten vastustajien kanssa, kunnes kriisi on lähellä ja pakottaa toimimaan. Viivästykset maksavat miljardeja ja uhkaavat työpaikkoja. Gordie Howe näyttää, mitä tapahtuu, kun ihmiset investoivat etukäteen ennen kuin jokin hajoaa. Toimittajat, logistiikkayritykset ja ostajat saavat kaikki liikkumavaraa, koska yksi kriittinen pullonkaula ei enää ole ainoa heikko lenkki. Kun tietullit asetetaan huomattavasti alemmiksi kuin Ambassadorilla ja alennusohjelma on käytössä, kilpailu muuttaa kuljetusyritysten laskelmia. Nuo nopeammat rajanylitykset ja julkinen hallinta heikentävät vanhaa monopoliasemaa, pakottaen tarjoamaan parempaa palvelua ja hintoja kautta linjan. Otetaan esimerkiksi Ford F-150. Amerikan myydyin lava-auto, joka valmistetaan Dearbornissa, Michiganissa. Sen toimitusketju on rajat ylittävää yhteistyötä. Moottorilohkot valmistetaan Ontarion valimoissa, kuljetetaan etelään Michiganiin koneistettavaksi ja sitten takaisin pohjoiseen osakokoonpanoa varten. Vaihteistot ja muut osat ylittävät rajan usein 4-7 kertaan ennen lopullista kokoonpanoa. Ennen Gordie Howea logistiikkatiimit rakensivat ylimääräisiä puskurivarastoja, ohjasivat kuljetuksia tunnetuista ruuhkista ohi ja elivät sen riskin kanssa, että yksi onnettomuus, korjaus tai turvallisuushälytys pysäyttäisi tuotantolinjan. Nyt käytävällä on todellista, valvottua luotettavuutta. Rinnalle tuli varayhteys.
Nyt on vaihtoehto. Tämä muutos merkitsee enemmän kuin kaistamäärät tai tietullitilastot. Panokset kasvavat entisestään sähköautojen siirtymän myötä. F150 moottorilohko tai teräspuristus voi odottaa käyttämättömänä tuntikausia ilman ongelmia. Sähköautojen akkupaketit eivät pysty siihen. Litium-ionikennot ovat erittäin herkkiä lämpötilan vaihteluille ja viivästyksille. Rekat, jotka kuljettavat kennoja Ontarion gigatehtailta, eivät voi sallia pitkiä viivästyksiä. Jäätävässä helmikuun myrskyssä tai paahtavassa heinäkuun helteessä perävaunun lämpöjärjestelmät joutuvat äärirajoilleen. Kilpailussa ajoneuvojen sähköistämiseksi Gordie Howe-silta varmistaa, että keskilännen tehtaat pysyvät kilpailukykyisinä, tuotantolinjat pyörivät ja arvokkaat sähköautojen komponentit kulkevat keskeytyksettä. Lämpötilan pilaama lähetys ei ainoastaan tuhlaa aikaa, vaan voi tuhota miljoonien arvoisen arvokkaan varaston jo ennen kuin se edes saapuu kokoonpanolinjalle. Uusi silta pitää koko ekosysteemin elinvoimaisena, antaen kennojen, moduulien ja akkupakettien kulkea sujuvasti sen sijaan, että ne jumittuisivat vanhaan pullonkaulaan. Tässä on kyse siitä, pysyykö ruostevyöhyke mukana ajoneuvotuotannon seuraavalla vuosisadalla. Gordie Howe-silta ei ole kyse vain matka-ajan lyhentämisestä, vaan se palauttaa luotettavuuden suurten järvien teolliseen selkärankaan ja pitää arvokkaat toimitusketjut paikallisina. Vuosikymmenten ajan 1/4 Yhdysvaltojen ja Kanadan kaupasta oli yhden perheen päätöksen varassa. Se aika on nyt ohi. Kysymys kuuluu, oppiko Amerikka siitä mitään tulevaisuutta ajatellen? Kiitos, että liityit seuraani tänään. Toivottavasti pidit videosta. Jos haluat nähdä lisää tällaisia videoita, harkitse tilaamista ja ilmoitusten päälle laittamista. Sillä on oikeasti merkitystä. Kiitos vielä kerran ja nähdään ensi kerralla Mappäkissä.